No niin, rakkaat katsojat, tervetuloa taas Consensus Networkille. Täällä Niko ja Oona, eli Rahaton nainen ja Rahaton nainen podcasti. Ja tänään puhutaan sellaisesta asiasta kuin aikapreferenssi ja miten se nyt sitten liittyy tähän säästämiseen, joka on nyt Bitcoinin ansiosta sitten taas seksikästä. Ja puhutaan vähän meidän henkilökohtaisista kokemuksista ja linkkaillaan muutamia hyödyllisiä artikkeleita ja tutkimuksia aiheeseen liittyen. Ja pitemmittä puheitta, Oona, kerrotko vaikka ensi alkuun, että mitä aikapreferenssi just sulle tarkoittaa ja miten se sun elämässä näkyy ja näin poispäin. Ole hyvä. Joo, eli aikapreferenssi. Niko saa kertoa tarkemmin, että mihinkä kahteen osioonsa jakautuu, mutta mä ajattelin, että mä aloitan suoraan toisen ihmisen sanoilla tämän podcastin. Eli kuuntelin Tim Ferrissin podcastia, missä oli Naval Ravikant vieraana. Ja sieltä suora lainaus on näin, että pitkän aikavälin ajattelu tuo sinulle pitkäaikaisia tuloksia. Jos pystyt muuttamaan ajatuksesi ja tekosi pitkäaikaisen ajattelutavan malliin, on elämäsi paljon helpompaa. Korkoa korolle ilmiö koskee kaikkea. Se toimii parisuhteissa, rahassa ja terveydessä. Ja tässä taustalla on ehkä tämmöinen, että opettele ajattelemaan tulevaisuuteen ja vielä ehkä vähän pidemmälle, koska jokaisella päivittäisellä pienelläkin toiminnolla ja tavalla, mitä sä teet, niin sillä on pitkäjänteiset vaikutukset. Ja sen huomaa itse ainakin tuossa säästämisen ja sijoittamisen kohdalla. Mitenkäs sä ymmärrät aikapreferenssin, Niko? Aikapreferenssi on itsellä sinänsä uusi käsite, että perehdyin siihen vasta oikeastaan Bitcoinin perehdyttyäni ja vielä erityisesti sitten tämä Bitcoin-standardikirjan luettua, niin se rupesi aukeamaan se ajatus. Ja siihen liittyy tosiaan paljon niin kuin ihan talousteoriaa, mutta sitten myöskin just ihan ihmispsykologiaa. Eli puhutaan niin kuin tällään kansantermeillä tavallaan nautinnon lykkäämisestä. Eli korkea aikapreferenssi tarkoittaisi niin kuin sitä, että haluaa mahdollisimman nopeasti, eli tavallaan priorisoi korkealle sitä hetken huumaa ja sitä välitöntä nautintoa. Ja aika pitkälti varmaan monia katsojistakin on ehkä huomannut, että eletään sellaisessa tietynlaisessa kerskakulttuuri, kulutushysteria maailmassa, jossa älypuhelin pitää vaihtaa joka vuosi uuteen ja halutaan niin kuin lainarahalla, mitä ei ole olemassa vielä, mitä ei ole säästössä, niin ostaa sitten elektroniikka-asioita ja käydä ravintolassa ja matkustaa ja muuta. Eli halutaan niin kuin ne kokemukset ja nautinnot ja tuotteet heti sen sijaan, että sitten tehdään työtä ja säästettäisiin rahaa ja sitten jossakin vaiheessa myöhemmin kenties nautittaisiin elämästä enemmän. Eli se on se teoria, mikä tähän aikapreferenssiin liittyy. Eli aika matala aikapreferenssi taas tarkoittaa sit sitä, että priorisoi matalalle sitä välitöntä nautintoa ja pystyy lykkäämään sitä hetkellistä kulutusta just siinä hetkessä ja miettii, että jos mä kulutan tämän kyseisen asian tai ostan tämän asian myöhemmin, saavutanko mä sillä sitten vielä korkeamman tyytyväisyyden tason. Ja useissa tapauksissa näin myöskin on. Ja sitten just miten se tähän Bitcoiniin liittyy, niin on se hyvin olennainen asia, mikä fiat-rahassa esimerkiksi just euroissa ja dollareissa on ongelma, on tämä inflaatio, eli se taas luo semmoisen huonon insentiivin säästämiselle, koska rahan arvo laskee, joten se halutaan käsistä pois mahdollisimman nopeasti, koska sitten käy just niin, että jos ei sitä heti kuluta, niin sitten myöhemmin sillä saa vähemmän, eli silloin siitä ei ole niin kuin järkeä oikeastaan lykätä sitä nautintoa, vaan mieluummin heti se pois käsistä. Ja tämä nähdään niin kuin hyperinflaatioista kärsivissä maissa myöskin, joissa esimerkiksi tämä Weimarin tasavalta, eli nykyinen Saksa, jossa oli hyperinflaatio 20-luvulla, niin joutui sitten vaimo menee kottikärryjen kanssa tehtaan pihaan, kun mies tulee palkkapussin kanssa tai palkkasäkin kanssa ja juoksee sitten kottikärryjen kanssa välittömästi perunakauppaan ja laittaa kiinni ne rahat niin ihan mihin tahansa, millä on jotain käyttöarvoa, koska se rahan arvo niin kuin laski päivittäin valtavia määriä, ja se on niin kuin se ongelma, jota me kaikki katsotaan tällä hetkellä silmiin, että tämmöisissä maissa, joissa on vielä isot taloudet, niin kuin USA dollari ja euro käytössä, niin tietysti siihen saattaa mennä vielä aikaa, mutta rahaa printataan jatkuvasti, ja sitten kun katsoo maita niin kuin Venezuela, Turkki, Brasilia, lista alkaa olla loputon, ja
esimerkiksi justiinsa Brasiliassa ja Turkissa molemmissa Bitcoin on niin kuin kaikkia näköjä korkeammalla hinnalla. Eli mistä se kertoo? Se vaan kertoo sitä, että se heidän valuutta on laskenut niin paljon. Sen ostovoima on laskenut. Ja tämä sama asia on sisäänrakennettu kaikkiin fiat-valuuttoihin. Eli oikeastaan tämä ei ollut niin kuin millään tavalla mun kartalla aikaisemmin ennen Bitcoinia. Et vasta Bitcoinin jälkeen olen ruvennut sitten miettimään ostopäätöstä tehdessäni tai sijoituspäätöstä tehdessäni, että kannattaako laittaa nyt rahat kiinni tähän, jotka olen työllä tehnyt, vai kannattaako se säästää tai sitten ostaa just Bitcoinia ja odottaa sitä hetkeä, kun sillä saisi sitten saavuttaa sitä niin sanotusti korkeamman tyytyväisyyden tason. Ja tästä on niin kuin esimerkiksi kysymys, jos tiedätte tämä mikrostrategin, tämä Michael Saylor laittoi yrityksensä koko käteiskassan kiinni Bitcoinin, joka oli muistaakseni noin 425 miljoonaa dollaria. Ja juurikin siitä syystä, että koska se on sijoitusyritys, niin pitää olla tietynlainen käteisbalanssi, koska maailma ja elämä on volatiili ja tulee näitä dippejä ja osakemarkkinadippaa, asuntomarkkinadippaa ja silloin on hyvä olla sitä käteistä. Mutta kun käteinen dippaa, niin mitä silloin pidetään tavallaan siinä käteisreservissä, jolla sitten voidaan investoida ja siinä kohtaa Bitcoin astuu kuvioon. Ja tuossa oli tosiaan siis se aikapreferenssi, sehän tulee taloustieteistä. Eli siellä mä tein tästä hyvin lyhyen päätelmän näin, että korkea aikapreferenssi tarkoittaa mulle kaikki heti nyt. Ja matala aikapreferenssi taas tarkoittaa, että entäs jos odotan viikon tai kuukauden tai vuoden ja katsotaan sitten uudelleen, että onko tälle tarvetta, niin se voi olla paljon hyödykkäämpää kuin ostaa se nyt. Mulle heti kaikki nyt. Mutta miten, jos mietitään nyt sitä, että silloin kun sä löysit tämän matalan aikapreferenssin tai yleensä tämän niin kuin ajattelumallin, että mitä jos lykkään sitä nautintoa myöhemmälle, niin mikä oli semmoinen ensimmäinen asia tai ensimmäinen muutos, minkä sä elämässä teit? No joo, toi on kyllä hyvä kysymys. Tietysti ihan ensimmäiseksi mä kiinnostuin Bitcoinista, niin aloin sitten sitä hankkia. Ja kaikella ylimääräisellä rahalla, mitä nyt sattui sitten olemaan. Ja tietysti siinä toivoissa, että sitten sen arvostus nousee ja ostovoima nousee, että jossakin vaiheessa voisi sitten tehdä niitä parempia ja isompia sijoituksia. Että sanotaan, että tämmöinen, mä aikaisemmin niin ostin niin kuin sadoilla, jopa tuhansilla euroilla joka vuosi elektroniikkaa ja kaikenlaista. Ja alkoholin kulutus oli ihan valtavaa. Ja tämmöinen niin kuin ulkona syöminen ja muu, mikä varsinkin Suomessa on tosi hintavaa, niin onhan se mukavaa aina silloin tällöin, mutta sitten sitä rupesi just miettimään, että onko se nyt sitten niin mukavaa loppujen lopuksi kuitenkaan, koska siinä on sitten ne omat downsidensa myöskin, eli paino nousee ja tulee krapulaa ja kaikkea muuta, niin tämmöistä lieveilmiöä. Niin se tavallaan se rajahyöty, eli tämä on myös talousteoriatermi, että se rajahyöty laski huomattavasti sitten tämmöisessä kerskakuluttamisessa, että jäi ylimääräinen elektroniikan hankinta jäi pois ja ei tarvinnutkaan enää uutta 4K-telkkaria ostaa ihan välittömästi heti, vaan sitten miettii just tarkemmin, että josko sitä nyt vanhallakin pärjäisi vielä, kun sellainenkin on ja se toimii ja siinä ei mitään sinänsä vikaa ole, että se rajahyöty sille tavallaan, jos nyt ajattelee tätä telkkariesimerkkiä, niin Full HD-telkkarista 4K-telkkarin päivittäminen, okei, siinä on selkeästi, se on parannus, mutta onko se niin iso parannus, että se kannattaa tehdä? Ja siinä kohtaa tulee just rajahyötyteoria vastaan, että se rajahyöty sen Bitcoinin holdaamiselle on niin paljon suurempi kuin melkein minkä tahansa asiaa hommaaminen. Että jos ei ole kyseessä just ruoka tai välttämättömät vaatteet tai lääkkeet tai vuokra, tämmöiset peruselinehdot, niin sitten se jää helposti kyllä hankkimatta. Ja mun mielestä se on oikein mainio asia, koska se antaa myöskin sitten tavaroiden ja palveluiden tuottajille insentiivin tuottaa yhä parempia tuotteita. Että varmaan olette myös katsoit pannut merkille, että nykyään esimerkiksi älypuhelimet niin rampautetaan uusilla softapäivityksillä, että ne ei enää käykään parin vuoden päästä tai ne rupeaa hidastumaan ja muuta. Että ei ole niin kuin insentiiviä oikeastaan luoda tuotteita, jotka kestää kymmeniä vuosia ja jotka voidaan korjata ja jotka on hyödyllisiä. Että mun mielestä niin kuin 2000-luvun alkupuolellakin oli vielä ihan erilaista, jos joku muistaa ehkä vielä Nokian puhelimet, ne oli käytännössä tuhoutumattomia ja ajoi sen asian tosi hyvin.
siitä ollaan tultu tosi pitkälle, että nyt on niin kuin tonnin älypuhelin on melkein välttämättömyys ja helposti monet sitten uusii sen vuoden kahden välein, että onko siinä sitten järkeä, että mitä muuta sillä tonnilla saisi tällä hetkellä, sillä saa, ei en, nyt kun Bitcoin on lähtenyt nouseen, ollaan kohta 13 tonnia kohti, niin sillä tonnilla niin ei saa enää kuin olla, ei saa enää edes 0,01 Bitcoinia, mutta sekin olisi silti mun mielestä parempi hankinta kuin kun älypuhelin, jota selkeästikään ei välttämättä tarvitse, jos sellainen siis on. Ja silloinkin, jos tarvii, niin ajaisiko sitten asian paremmin joku 400 puhelin tai jopa 200 puhelin, koska niissä on kuitenkin ne perustoiminnot, jotka kommunikointiin tarvitaan, joka se niin kuin puhelin mun nähdäkseni ajaa. Eli tämmöisiä asioita on ruvennut miettimään sit paljon enemmän, että sen sijaan, että haluanko mä nyt niin kuin 4. tai 16. kameran tähän mun puhelimeen ja 3D-kasvojen tunnistuksen, mistä on todennäköisesti mulla enemmän haittaa kuin hyötyä, niin sitten nämä niin kuin hölmöilyt jää pois, mutta monille se kelpaa edelleenkin, ja se on osittain aika isokin osa siitä on mun nähdäkseni sitä, että ei ymmärretä, mistä tämä johtuu, että se on justiinsa tämä mainstream, tämä niin kuin kiinsiläinen talousteoria, että kulutus on pakollinen, tai se on niin kuin, mitä enemmän kulutetaan, sitä parempi, koska luodaan työpaikkoja ja näin. Ja tämä on vaan niin kuin toinen puoli totuutta, toinen puoli tätä kolikkoa. Eli silloin ei vaan niin kuin keskitytä siihen, mikä jää näkemättä, mikä jää tapahtumatta. Että jos ei jatkuvasti kulutettaisi, niin mihin se raha sitten menisi? No se menisi tietysti ainakin mun nähdäkseni tämmöisiä parempia, ihmisille hyödyllisempiä, jolloin se korkeampi raja hyöty ihmisen näkökulmasta niihin investointeihin. Ja eikö se silloin olisi hyvä, jos sitten myöskin palveluiden ja tuotteiden tuottajat huomaisivat, että niin kuin huonot tuotteet ei enää käykään kaupaksi, vaan heidän täytyy tehdä oikeasti hyviä, kestäviä tuotteita ja palveluita. Eikö se olisi silloin myöskin asiakkaalle hyvä. Että tämmöinen niin kuin kiinsiläisestä näkökulmasta virheellinen teoria on se, että jos rahan arvo jatkaisi nousemista sen sijaan, että inflaatiolla vähennettäisiin, niin ihmiset jotenkin lakkaisi kuluttamasta täysin ja kaikki yritykset menisi nurin ja maailma räjähtäisi. Näinhän ei tietenkään voi olla, koska ihmiset ei suinkaan kuole ja lakkaa olemasta, jos rahan arvo nousee, vaan välttämättömät hankinnat tehdään silloin ja ainoastaan sitten se kuluttaminen kohdistuu tuotteisiin ja palveluihin, joilla on enemmän hyötyä ihmisnäkökulmasta ja enemmän arvoa, niin kuin se mun mielestä kuuluisikin. Tuossa ainakin itse huomaan se, mitä sä puhut, niin aika paljon just tuohon, niin että kun lähdetään säästämiseen nollista liikkeelle, niin aina, että mistä pitäisi lähteä liikkeelle, niin varmaan just siitä, että alkaa tunnistaa sen tarpeen versus sen halun. Että just vaikka tuo uusi puhelin on semmoinen, että kun sulla on se vanha, niin sä et tarvitse sitä uutta puhelinta, jos sun vanha puhelin toimii, mutta sulla saattaa olla se halu tai se statussymbolin niin kun jahtaaminen tai joku muu syy siellä taustalla. Niin mun mielestä tosi tärkeä on pysähtyä ja miettiä, että minkä takia sä oot ostamassa tai tuhlaamassa sitä rahaa johonkin. Ja se on ihana, että edelleenkin niin kun vuosienkin päästä itse huomaa, että saattaa vaikka turhautua johonkin julkisen liikenteen aikatauluihin ja sitten onkin ostamassa autoa, jollekka ei ole minkäänlaista tarvetta esimerkiksi pääkaupunkiseudulla. Tai just vaikka tuo vaatteiden hankkiminen naisilla on monesti semmoinen itsetunnon kohottaminen tai joku muu. Että mä itse kanssa huomaan, että yritti aikaisemmin hirveän paljon rahalla paikata asioita, joita se ei oikeasti voi paikata. Että se on vaan semmoinen väliaikainen paikka, että nyt uusi vaate ja uusi itsetunto ja sitten 3 päivän päästä huomaat, että ihan paska olo ei auttanut. Ja sitten se kierre vaan jatkuu ja rahat loppuu ja joudut menee taas duuniin. Et just tuo, että kun ymmärrät tarpeen ja halun eron, pystyt säästämään enemmän, pystyt sijoittamaan enemmän ja sillä lailla luot aikaa ja vapautta jatkoon. Niin mun mielestä ainakin nyt itse arvostaa aikaa ja sitä vapautta ihan hurjasti paljon enemmän kuin jotain vaatetta tai autoa esimerkiksi. Niin, toi on hyvin sanottu jo, että nykyään on vähän semmoinen ajatus just, että shoppailu on ikään kuin terapiaa, että jos on jotain just ongelmia tai masentaa tai ärsyttää, niin sitten käydään vähän kaupoilla ja ostetaan ja sitten tulee hetkeksi tulee se dopamiinipiikki, mutta sitten siinä on just se ongelma niin kuin huumeidenkin käytössä yleensä, että siihen jää koukku ja sitten tarviikin yhtäkkiä isompia ärsykkeitä ja isompia ostoksia, että saa sen saman fiiliksen. Ja sitten se ei koskaan kestä kuitenkaan niin pitkään, että just toi halu vastaan tarve, että itsellä
on justiinsa se, että edelleen on se impulssi, koska siihen on niin tottunut ja ehdollistanut, että kun on vähän down ja masentaa, niin sitten helposti tulee menty jonnekin Amazoniin tai muuta, ja kun sieltä sitten tulee kotiin se paketti ja avaa ne muovit ja haistaa sitä elektroniikan uutta tuoksua, niin se on jotenkin sellainen, tietysti, niin kuin comfort zone. Mutta kun sitten on myöskin tottunut siihen, että se ei niin kuin pidemmän päälle, se ei vaan sit vaan ärsyttää enemmän, että okei, nyt meni rahaa siihen, mä en käytä tätä tuotetta oikeasti, tästä ei ole mulle hirveästi hyötyä, ja sitten se tavallaan niin kuin vähän harmittaa se vielä enemmän, että ei halua niin kuin sitä harmitusta ottaa, ja sitten niin kuin itse olen käynyt parikin kertaa niin, että olen sitten kyllästynyt ja myynyt kaiken, ja lähtenyt tyylireissuun, pistänyt vaan loput kamat reppuun, ja näin tavallaan niin kuin nollannut sen, koska sitten mun mielestä myöskin sellainen asia, mitä moni ei ehkä tule ajatelleeksi, että tavarat, mitä sä luulet omistavasi, niin päätyy itse asiassa omistamaan sut tietyllä tavalla. Sun täytyy niistä huolehtia, sun täytyy varastoida niitä, sun täytyy korjata niitä, sun täytyy siivota, järjestää, pyyhkiä niistä pölyt, päivittää niitä ja huolehtia niistä. Ja se vie kauheasti aikaa ja sitä vapautta just. Et nykyään just miettii, että arvostanko mä tätä asiaa, mikä mä nyt oon ostamassa tai tilaamassa enemmän kuin mun vapautta, niin yhä useammin se vastaus on ei, vaan mä haluan olla vapaa. Ja se ei tarkoita, että mä haluan olla tiedätkö, niin kuin köyhä ja vapaa, vaan mä oon edelleenkin samalla tavalla ahne, mutta se aikapreferenssi on se olennainen osa, joka on muuttunut. Eli mä uskon vakaasti, että Bitcoinin avulla mä pystyn hankkiin enemmän asioita ja enemmän mielihyvää myöhemmin. Eli mä oon niin kuin pidemmällä aikavälillä ahne. Ja mun mielestä Bitcoin just nerokkaalla tavalla valjastaa sen ihmisen perusahneuden tavallaan niin kuin rakentavampaan käyttöön. Tuo dopamiini oli itse asiassa hyvä, koska siinä on sillä lailla, että ajatellaan nyt vaikka se uusi elektroniikan tuoksu, se tuo sulle semmoisen pienen dopamiinipiikin aivoihin ja se tuottaa sitä mielihyvää ja erilaisia mielihyvähormoneja. Niin samalla lailla sitten, no jos mennään ihan niin kuin huumeiden tasolle, niin se dopamiinin määrä on niin valtava, että mikään tämmöinen niin kuin normaali hyvän mielen asia ei tuo niin suurta määrää dopamiinia, ja se on se ongelma, miksi siihen jäähän koukkuun. Niin, että just kun ei saa sitä dopamiinia, niin sitten sen jälkeen se elämä tuntuu niin kuin todella tasaisen harmaalta, ja ei niin kuin mikään innosta niin paljon kuin se seuraava annos. Niin itse ainakin rupesin pohtimaan ihan tässä tällä viikolla, että kun on näitä pieniä dopamiinipiikkejä, itse huomaan sen, että unohdun sinne Instagramiin katsomaan kivoja kuvia, tai pelaamaan jotain aivotonta puhelinpeliä, tai syön ja makaan sohvalla, ja sitten aloitan tämän niin kuin rundin uudelleen, koska on vaan semmoinen, että en halua tätä harmaata tylsää, haluan sitä pientä dopamiinipiikkiä koko ajan, niin ehkä kannustaisin kaikkia viettämään myös tylsää aikaa, ja totuttautumaan just siihen niin kuin tietyllä lailla tylsyyteen, koska sitten ne pienet asiat rupeakin tuottamaan enemmän tyydytystä, vaikka just se, että nykyään saan vaikka todella ison dopamiinipiikin siitä, että kun tulee palkkaa, niin saan siitä laitettua säästöön tai ostan bitcoinia, niin sitten se on aina semmoinen hetki, että jees, hyvä minä. Ja sitten tietää, että se toivon mukaan sitten vuosienkin päästä helpottaa elämää ja tuo sitten sillä hetkellä tarpeellisia dopamiinipiikkejä. Ja toi on kyllä totta, että Bitcoinin ostamisesta saa aina kun on kiksit, että se on semmoinen niin kuin oikein hyvä semmoinen positiivinen feedback loopi ja tämmöinen palautesilmukka, että se ruokkii just itseensä, että sitä haluaa vaan sitten enemmän ja enemmän. Mä haluaisin sulta ehkä kysyä vielä tuosta, että nyt olet löytänyt matalan aikapreferenssin ja ajattelet pidemmälle tulevaisuuteen, eli sulla alkoholin kuluttaminen väheni. Sitten sä lakkasit ostamasta sitä elektroniikkaa joka vuosi lisään ja laitoit sitä bitcoinia. Mutta jos me mennään nyt siitä bitcoinista pois, niin mitä muita tämmöisiä niin kuin muutoksia sä teet elämässä? Sä sanoit siitä liikunnasta. Osaatko sä antaa jotain käytännön esimerkkejä, miten teit ennen ja miten teet nyt? Ja miten se ajatusmalli siellä taustalla on muuttunut? No joo. Oikeastaan aikaisemmin mua ei juurikaan ole kiinnostanut liikkuminen ja sillain niin kuin kunnon ylläpitäminen tai muuta. Et on sitten tullut niin kuin nuorempana aina sillä just huvikseen urheiltua tehtyä kaikkea, mikä on muutenkin hauskaa, just kiipeilyä ja vähän karatea tällaista niin kuin
niin kuin harrastuspohjalta, että se tavoite ei koskaan ollut tavallaan kunnon kohottaminen tai mitään sellaista, mutta nyt ehkä osittain myöskin iän myötä sitten, kun kroppa rupeaa rapistumaan, niin on ruvennut sitä kautta kiinnostua ja tietysti perheen lisäyksen myötä niin haluaa olla sit elää pidempään. Ja myöskin sit Bitcoin on siinä olennaisessa osassa, että myöskin sit kokee, että mitä aikaisemmin taas masensi, että tuntui tosiaan niin toivottomalta, että miten tässä vielä käy tulevaisuudessa, että onko meillä mitään tulevaisuutta, minkä takia elää tai mihin niin kuin pankittaa, ennen kuin sitten Bitcoinin löysin ja rupesin tajuamaan, että meillä on mahdollisuus varastoida sitä meidän energiaa ja tekemään työtä ja aikaa oikeastaan Bitcoiniin. Ja hyötyä siitä enemmän, että sillain niin kuin elämän tarkoitus on löytynyt ehkä vähän uudesta kulmasta, just että ajattelee, että nyt haluaa jättää omille lapsille just enemmän resursseja kuin mitä itse on saanut, ja se olisi niin kuin semmoinen aika jalo tavoite mun mielestä, mihin mä haluan ainakin itse pyrkiä ja rakentaa tavallaan sellaisen perheimperiumin, joka sitten voi jatkaa kasvamista ja siihen voi sitten rakentaa lisäsiipiä, ja Bitcoin mahdollistaa tämän, koska silloin kukaan ei voi sitä kehitettyä arvoa, rakennettua arvoa inflatoida pois, ei voi takavarikoida sitä, eikä voi varastaa sitä millään tavalla. Niin se on sitten antanut myöskin just impulssin siihen, että okei, nyt yhtäkkiä mä haluan myöskin huolehtia kunnosta, mä haluan myöskin syödä hyvin, mä haluan tuhota itteeni enää samalla tavalla kuin aikaisemmin. Että justiinsa hauskasti silloin 2017, kun rupesin niin kuin huolella putoa tähän Bitcoinin kaninkoloon, niin samalla sitten Bitcoinilla on taipumus saada meidät kattoon ihan kaikkia muitakin asioita, mitkä on otettu tavallaan faktoina tai sellaisina. Joku on sanonut, joku asiantuntija, että näin on asiat, ja sitten ollaan vaan uskottu, mutta sitten kun tavallaan Bitcoinista on, tai rahasta ylipäätänsä ei ole meille opetettu esimerkiksi koulussa juurikaan, tai on suorastaan jopa, voisi sanoa, valehdeltu, että miten talousjärjestelmä toimii, rahajärjestelmä toimii, mistä muusta meille on sitten valehdeltu, just ravitsemussuositukset ja kaikki tällaiset asiat, että mikä niissä on sitten loppujen lopuksi taustalla, ja kun niitä on ruvennut taas tutkiin, ja sitten ihan itse kokeilemalla, niin kun, että mikä toimii, niin esimerkiksi just tätä ruokavalioa on testannut erilaisia. Ja silloin 2017, kun Bitcoinin löysin, niin löysin myöskin keto-ruokavalion, mikä nykyään on taas tosi suosittu, tuntuu oleva. Ja se toi silloin niin kuin semmoisen aha-elämyksen toisen siihen samalle, ja tavallaan ne ruokki toisiaan, koska sitten mulla yhtäkkiä se hiilaripöhinä lähti pois, ja sitten samaan aikaan tuli niin kuin aikapreferenssin madaltumisen kautta äärettömän optimistinen fiilis, ja sitten oli enemmän energiaa, ja sitten oli energiaa myöskin urheilla enemmän. Mä en ole esimerkiksi ikinä elämässäni juossut mihinkään, mutta yhtäkkiä mun tuli semmoinen fiilis, että joo, nyt mä juoksen joka paikkaan. Se oli ihan outoa, ihmeellistä. Ja se niin kuin tapahtui vaan itsestään. Et siinä on aika iso juttu just, että tavallaan kun menee siihen negatiiviseen palautesilmukkaan, että just on paska fiilis ja sitten justiinsa syö kaikkea karkkia ja muuta ja juo alkoholia ja ei pidä huolta itsestään ja sitten on vielä huonompi fiilis. No sitten kuluttaa rahaa ja sitten sulla ei ole rahaa ja sulla on velkaa, niin sitten on vielä pahempi fiilis, että se, niin kun, se ei korjaa sitä tilannetta sillä korkealla aikapreferenssillä, vaan sitten pitäisi justiinsa miettiä, että okei, tehdä pläni ja se oikeastaan se ei onnistukaan. Tavallaan, tai se on tosi vaikea kaivaa itsensä siitä kuopasta ulos ilman jotain työkalua, niin kuin Bitcoin, joka mahdollistaa sitten sen säästämisen tehokkaasti. Mm. Et säästäminen ilman Bitcoinia mun nähdäkseni vaatii oikeastaan ihan aggressiivista sijoitusstrategiaa, jotta pystyy edes pysymään sen inflaation yläpuolella. Ihan kun sanoit tuosta tuommoisesta tietynlaisen oman imperiumin tekemisestä, niin mä jo kuvittelin, kuinka sä vapaa-päiviäs vietät tehden teidän sukuvaakunaa, että laittaisinko siihen peuran vai karhun vai? Jep, kutakuinkin näin. Tuosta lapsista vielä, kun sanoit, niin se, että sun oman kehon niin kun kohteleminen on muuttunut sinne niin kun tulevaisuuteen, että jaksasit olla niiden lasten kanssa ja siirtää sitä omaa aikaa ja resursseja ja energiaa ja arvoa sinne tulevaisuuteen, niin ootko huomannut, että olisit lisännyt ajankäyttöä esimerkiksi lapsiin enemmän kuin aikaisemmin, tai ootko vapauttanut aikaa joihinkin semmoisiin itsellesi nyt tärkeisiin asioihin versus aiemmin, miten olet tehnyt?
Joo, kyllä niinkin voi sanoa, että sitä arvostaa sitten justiinsa tämmöisiä peruspilareita omassa elämässänsä ihan eri tavalla, että kun jää semmoinen ylimääräinen kohina pois, mikä aikaisemmin oli tosi tärkeitä asioita, vaikka niin kuin aikaisemmin mulla oli tosi tärkeitä internetväittelyt ja niiden voittaminen, ja nykyään sitten ei ole niin kuin, on semmoinenkin meemi, missä mies istuu koneella ja vaimo huutelee, että pitäisi mennä nukkumaan ja muuta. Sitten, että joo, ihan kohta, että joku on väärässä internetissä. Että mä olin niin kuin vähän sillä linjalla aika pitkälti jossain vaiheessa. Okay. Että se on niin kuin jäänyt pois tavallaan, tai ei tietysti täysin, jos joku on seurannut meikäläistä Telegramissa, niin tietää, että pidän muuta painesta edelleenkin. Mutta se on niin kuin vähän ehkä sitten, se ei ole niin tärkeää enää, että sen pystyy myöskin jättämään väliin. Että se on ehkä enemmän vaan semmoinen tapa nyt sitten kuluttaa sitä vapaa-aikaa ja viihtyä ja sitten ihan vaan kehittää väittelytaitoja. Että siinähän toi nettiväittely on kyllä hyvä. Mutta pitää just ymmärtää se, että aikaisemmin sillä ei ollut tavallaan mitään tavoitetta tai fokusta muuta kuin se, että piti päästä tuulettaa jollain tavalla pahaa oloa. Ja sitähän se nettiväittely tunteita monesti on. Niin. Mutta on toisaalta hyvä, että tuokin asia, sä oot muuttanut sen niin, että se ei ole enää semmoista, että haluan vähän olla aggressiivinen tai niin kuin sitä turhautumista purkaa sinne internettiin, että se on vaihtunut enemmänkin näin, että haluan opetella paremmaksi argumentoijaksi, haluan olla parempi keskustelija, koska taas pitkällä juoksulla se, että sä oot hyvä keskustelija internetin väittelymaailmassa, niin se välittyy myös vaikka sinun ja vaimon keskusteluun, kuinka te voitte keskustella asioista tai kuinka me voidaan keskustella asioista, että se niinku kantaa taas paljon pidemmälle ja siitä on niinku hyötyä vielä kymmenien vuosien päästä. Joo, ja bisnesneuvottelut menee paljon paremmin, että kun on tottunut siihen nettisananvaihto, ja nykyään aika paljon justiinsa esimerkiksi kansainvälinen business, just mitä itsekin tekee Consensus Networkin kautta, niin on pääasiassa just sähköpostineuvottelua tai Telegram-neuvottelua tai sitten just tällä Zoom-välityksellä, niin siinä se on niin kuin ihan ehdoton, että oppii tavallaan keskustelemaan ja sitten formuloimaan ne omat mielipiteet ja esittää ne sillä jotenkin järkevästi ja koherentisti, niin kyllä siinä on paljon arvoa, mutta sitten pitää just erottaa, että missä vaiheessa on vaan sellaista tietynlaista niin kuin rinkirunkkaamista ja kaverien selkään taputtelua ja sitten muiden haukkumista, että onko se sitten kauhean rakentavaa. Kiertää tietynlaista kehää vaan. Jep. Oletko sä huomannut, sen mä kysyn vielä. Tämä ei ehkä nyt ihan niin suoraan siihen aikapreferenssiin liity, mutta voi kuitenkin ainakin omalla kohdalla huomaan, että olen tehnyt suuria muutoksia. Niin ihmissuhteet, ihan siis ei puhuta nyt vaimoista tai muista, vaan ihmiset, kenen kanssa teet töitä, tai ihmiset, joiden kanssa vietät vapaa-aikaa, niin ootko tehnyt tai ootko huomannut, että ajaudut nykyään erilaisten ihmisten pariin kuin aikaisemmin? Koska ajattelet pidemmälle kuin aikaisemmin? Joo, itse asiassa hito hyvä kysymys. Toi on niinku yksi semmoinen tavallaan, mitä mä jopa kutsusin life hackiksi, vaikka se on loppujen lopuksi ihan puhdasta logiikkaa. Ja tämä oli myös sellainen asia, mikä tuli sitten vasta oikeastaan Bitcoinin jälkeen, kun rupesi arvostamaan sitä omaa aikaansa niin paljon enemmän. Ja aikaisemmin mulla oli tosi paljon semmoisia hyvän päivän tuttuja, niin sanottuja kavereita, ja just lapsuuden kavereita ja opiskelukavereita ja tällaisia, joiden kanssa ei oikeastaan sit ihan kauheasti ollut yhteistä. Et monienkin kanssa tuli vaan sitten, ne oli niinku tavallaan ryyppykavereita, ja sitten kun se osa elämästä jäi vähemmälle, niin sitten totta kai ne kaveritkin jäi pois. Ja tämmöiset niin kuin toksiset ihmissuhteet, sukulaiset ynnä muut, joihin on pitänyt aikaisemmin vaan yhteyttä, kun on jotenkin kokenut, että kun ne on aina ollut elämässä, niin ne tulee aina olemaan jollakin tavalla. Mutta sitten se, niin kun on niin kuin tietoisesti leikannut ylimääräisiä ihmisiä pois elämästä. Se ei nyt tarkoita sitä, että niin kuin mitään siltoja polttaa tai näin, vaan yksinkertaisesti vaan, just niin kuin sanoit, keskittynyt niihin ihmisiä, jotka tuo enemmän lisäarvoa sun elämään, kun ottaa siitä, niin on saanut kyllä paljon parempia tuloksia ja sitten on pystynyt keskittyä just rakentamaan niitä kaikkein parhaita bisnessuhteita ja ihmissuhteita ja kaverisuhteita. Ja tietysti netti on tässä ollut avainasemassa, että on löytänyt sitten muita bitcoineja ja ympäri maailmaa ja on sitten huomannut, että miten paljon on ihmisiä lopulta, jotka ajattelee samalla. Ei tietysti samalla tavalla ajattele kukaan, mutta on niin kuin samalla aaltopituudella, että pystytään ihan eri tavalla puhumaan eri asioista ja
se ei ole sellaista niin kuin tarpomista, mitä se ehkä niin kuin näiden aikaisempien, sanotaanko nyt tavisfrendien kanssa se on ollut, että sitten aina jotenkin, ehkä mulla on aina semmoinen tunne, että ei kuulu joukkoon tai on jotenkin tyhmä tai ei vaan tajua, koska en vaan ole tajunnut sitä, että mitenkä muut ihmiset ajattelee. Mutta sitten kun on löytynyt niitä ihmisiä, jotka tajuaa mun ajatusmaailmaa ja joiden ajatusmaailmaa mä tajuan, niin sitten on yhtäkkiä tajunnut, että ei helkkari tehdä niin näiden toisten ihmisten kanssa oikeasti mitään yhteistä. Että ei, niin kuin, me ei hyödytetä toisiaamme oikeastaan millään tavalla. Ja silloin semmoiset ihmissuhteet mun mielestä kannattaa ihan vaan antaa orgaanisesti sit kuihtua pois. Se on mun mielestä todella hyvä ajatus, että anna orgaanisesti kuihtua pois. Ja mun mielestä siitä ei pidä kokea huonoa omaa tuntoa, koska se, että se kuluttaa meidän kaikkien niin kuin hyvin rajallista aikaa täällä maan päällä. Et mieluummin sitten valitse seurasi tarkoin ja keskity niihin ihmisiin sitten niin täysillä kuin sillä hetkellä jaksat. Ja ne tulee sitten kantamaan paljon pidemmälle kuin ne 10 hyvän päivän tuttua. Joo, just näin, että samalla tavalla kuin investoidaan Bitcoinin tai mihin tahansa muuhun, niin ihmissuhteisiin investointi on tosi tärkeää, että sitten myöskin olla läsnä niille tärkeille ihmisille ja olla hyödyllinen ja avuksi ja aktiivisesti heidän kanssa tekemisissään, niin kaikki voittaa siinä yhtälössä ihan varmasti. Hyvä. Mun mielestä tämä on nyt tällä kunnossa, eli valitse matala aikapreferenssi, ajattele pitkälle tulevaisuuteen. Se on niin kuin oikeastaan nyt kaiken ongelman ratkaisu, eikö vaan, Niko? Joo, no näin. Vois sanoa, että en mä niin kuin oikeastaan keksi mitään huonoa puolta siitä, että miksi voisi olla huono asia ajatella pitkässä juoksussa. Että se on vähän tietysti harmillista, että moni ei niin kuin esimerkiksi 100 vuoden sykleissä edes viitti ajatella, koska eihän meistä kukaan silloin hengissä, ja tämä menee siihen justiinsa kiinsiläisyyteen. Että tämä imperiumiajattelu, vaikka se vähän kuulostaa tuollaan läpältä, niin se on kuitenkin ollut aina, jos historiaa katsotaan, niin imperiumit on aina rakennettu, ne on kasvanut ja ne on sortunut jossakin vaiheessa. Mutta ne on kuitenkin tuonut sitten jäsenillensä lisäarvoa. Ja tulevaisuudessa internetin ja bitcoinin ansiosta, niin nämä imperiumit tulee olemaan ehkä semmoisia, ei mitään niin kuin massiivisia Rooma ja Yhdysvallat ja Eurooppa, tämmöisiä imperiumeja, vaan ehkä just enemmän perheimperiumeja ja tämmöisiä pieniä niin kuin vapaakaupunkiimperiumeja, jotka luo sitten tämmöisen eräänlaisen verkoston, decentraloidun verkoston toimijoita, jotka sitten voi tehdä yhteistyötä toisten imperiumien kanssa. Että tämä Citadel-ajattelu oikeastaan liittyy osittain myöskin tähän, mistä voidaan ehkä puhua toisessa jaksossa tarkemmin vielä. Sekin on semmoinen kaninkolo, mihin mä mielelläni putoan. Joo, mun mielestä tuosta Citadelista voisi tehdä ihan oman jakson, koska se on ihan mielenkiintoinen ajatus ja se sana voi jollekin olla vielä tuntematon, niin jääköön se sellaiseksi ja palataan siihen myöhemmin. Jes, näin tehdään. Kiitoksia Oona oikein paljon tästä ja tosiaan katsojat, jos haluatte enemmän meidän kanssa keskustella ja lukea meidän juttuja, niin Twitteri on ainakin hyvä paikka, mistä meikäläisen löytää Omnifin tupla-aina lopussa. Ja sitten tietysti, jos suomenkielinen kirjallisuus kiinnostaa Bitcoinin liittyen, niin consensus.network kautta shop. Sieltä löytyy Bitcoin-standardin suomennos ja muutama muukin kirja ja lisää on tulos koko ajan. Ja Oona, kerrotko vielä, mistä sut löytää ja muista myös mainita alennuskoodi tuonne kauppaan. Yes. Eli mut löytää Instagramista rahatonnainen.com. Sen lisäksi blogitekstejä löytyy rahatonnainen.com-sivustolta. Ja jos joku Bitcoin-kirja sua kiinnostaa, niin ehdottomasti tilaukseen. Mene opettelemaan ja tutkimaan, että mitä Bitcoin voi sulle tehdä ja luoda matalaa aikapreferenssiä. Ja alennuskoodi löytyy. Se on rahatonnainen ja sillä saat -10% tilauksesta. Ei muuta kuin ensi kertaan. Ai niin! Ja muista kommentoida tonne alle. Koska seuraavassa videossa arvotaan taas tämän videon kommentoijien kesken yksi ilmainen kirja. Ai niin, totta. Joo, edelliseen videoon ei ollutkaan tullut kommentteja yhtään, niin sielläkin on vielä siis arvonta käynnissä, että käykää kommentoimassa siihenkin. Molemmista on mahdollisuus voittaa yksi tämmöinen kirja. Yes. Mutta ensi kertaa jälleen kerran. Kiitos Oona ja kiitos katselijat. Moi moi. Moikka.
Sepä harmillista. Kuulostaako nyt yhtään paremmalta? Sano jotain, missä ässiä. Vesihiisi sihisi hississä.